Moikka! Mun nimi on Harri. Ja mä oon nyt päättänyt ottaa teidät mukaan näiden mun kuvausretkille. Mut löytää tuolta Instagramista semmosella nimellä kuin H. Katainen, missä mä oon jo nyt jonkun aikaa julkaissut kuviani, jotka esittää luontoa kaikissa sen eri muodoissa. Ja luontokappaleiksi tässä mun katsomuksessa ja Instagramissa niin luetaan myös ihmiset. Mutta pääosin sieltä löytyy siis luontoon ja maisemiin liittyviä kuvia. Tää, miten musta on tullut kuvaaja, niin tää tarina on oikeastaan se, mikä mua innoittaa nytkin tässä teille puhumaan, niin oli nimittäin semmonen ajanjakso elämässä, että tuntuu, että ei ole oikein semmoista merkitystä ja niin kuin omalle olemassaololle ei löydy semmoista merkitystä ja eikä oikein semmoista punaista lankaa sille, että mihinkä suuntaan tätä pitäisi lähteä tätä elämää viemään. Ja varmaan siitä johtuen oli sitten hirveän semmoinen masentunut ja synkkämielinen, että ei oikein tuntunut, että elämä olisi sillä tavalla nyt sen arvosta, kun se nyt olettaa sopisi olla, että ajatellaan, että ainutkertainen tilaisuus täällä vaikuttaa täällä muiden joukossa. Niin otin sitten semmoisen terapiamuodon. Ihan itse keksin lähteä semmoiseen ajatukseen, että joka päivä pitää löytää jotain kaunista. Ja se ei itse asiassa ollut kyllä aluksi kovin helppoa, että se kauneuden huomaaminen niin kuin arkipäiväisissä asioissa ja siinä ympäristössä, missä niin kuin itse elää ja vaikuttaa, niin piti oikein keksimällä keksiä, että mitä täällä on kaunista. Ja aluksi ne saattoi olla jotain ihan pieniä asioita, vaikka huurteinen puu tai muurahaiset maanantain aamun ruuhkassa peräkkäin kulkemassa siellä omilla poluillaan. No, sitten siinä kävi se, että mulla oli aina tietysti kännykkä mukana, niin kuin nyt varmaan suurimmalla osalla ihmisistä aina onkin. Ja mä rupesin sitten kuvaamaan niitä asioita. Ikään kuin muistaks itselleni, että näin kaunis asia oli. No, sitten mä rupesin julkaiseen niitä aluksi omalla Facebook-seinälläni ja sitten omalla Instagramillani. Ja se ei ollut vielä silloin se kuvaajatili, vaan se oli ihan tämmönen niin kuin tavallaan yksityinen, että puhuu siellä enemmän niin kuin itsestäni ja niin poispäin. Se olikin hyvä se vastaanotto, että ihmiset oli sitä mieltä, että kauniita kuvia, että tykää tää. Ja mä tavallaan vähän innostuisit siitä. Mä aloin ottaa yhä enemmän ja enemmän niitä kuvia. Sitten mä opin vähän käsittelemäänkin niitä, rajaamaan vähän turhia pois ja pikkasen pistämään väriä, jos sattuu, että se siitä luonnostaan niin puuttui ja kaipas vähän käsittelyä. Ja julkaisin sitten semmoisen omaan ikään kuin valokuvaajatiliin. Ja sekin oli se valokuvaajatili sillä tavalla tavallaan iso kynnys, että voinko minä oikeasti nimittää itteni valokuvaajaksi. Mutta kun piti valita, että mikä sinä oot, niin että sinne tilille eksyneet ihmisetkin tietää, että mistä tätä puhutaan, niin valitsin sitten olla siinä kohtaa valokuvaaja. Ihan vaikka tämmöisellä ajatuksella, että fake it till you make it. Ja sitten siinä kävi niin, että niitä rupesikin tulemaan niitä seuraajia ihan mukavasti. Ja se tietysti ruokkii taas sitä kuvaamista niin kuin yhä enemmän ja enemmän. Ja
käytin siihen enemmän aikaa ja energiaa ja ihan suoraan sanottuna innostuin kyllä ihan hulluna. Tää välillä kahta, että ne eksy tänne mehtään, kun en oo ihan tutuilla meistä. Ja niihin sinne sitten kävi, että kuvaus on vienyt mennessään. Mulla on semmoinen sääntö, että niinku tosiaan kaunetta pitää löytää niinku arkipäiväisistä asioista. Pääsääntöisesti kuvaan täällä luonnossa. En koskaan omalla toiminnallani niin kuin ole häiriöksi. Pyrin olemaan niin kuin kaiken puolin huomaamaton täällä. Sitten niin kuin jokainen kuva, minkä mä julkaisen tämä juttu, niin mä toivoisin, että se on niin kuin semmoinen voimauttava ja energinen. Että niin kuin mä siellä sanoin siellä omalla Insta-tilillä, niin only good vibes, että hyviä viboja vaan välitän kuvillani. Sitä tuntuu, että sitä angstia ja murhetta on maailmassa jo ihan ilman minuakin, niin ei tarvita enää siihen minua sitten. No sitten tämä juttu niin tämän paisunut. Mä oon nytkin täällä metässä, mä etin uutta kuvauspaikkaa, mä katsoin tuosta maastokartasta, niin muutama kilometri tuosta ajeltiin minun uskollisen assistenttini kanssa, joka istuu tuolla kärsivällisesti. Niin tuossa on semmoinen kosteikkoalue ja koska on kevät, niin mä luulen, että siellä voisi olla kurkia. Lähetti niitä siis kattelemaan tänne. Tämmöstä. Mutta siis perustan siis nyt YouTube-kanavan ja sinä katsot sitä kanavaa ja sen ensimmäistä jaksoa. Tervetuloa. Keksitään tälle joku hyvää nimi, kun en nyt ihan just keksi. Moro.